Heippa hei ja tervetuloa seuraamaan tätä valtavaa katastrofia, kun mä koitan päästä tonne noin ylös. Me ollaan Divinity's End Mapissa ja tässä on tämmönen 3x3 kokoinen kohta, mistä pitäisi päästä ylös. Tänne vaan spawnaa lisää vihuja. Mä en tiedä mikä olisi mun paras taktiikka silleen. Kiivetä tonne noin. Ei tässä ole mitään järkeä, siinä on nyt yksi blokki. Okei, se on miljoona castia, miljoona placea. Miljoona tällaista kaverit, jotka teleporttaa mun niskaan. Jos mä menen ihan tää lähelle, ne haluu tulla mun kimppuun. Koitetaan, pakko yrittää jossain vaiheessa. Ei täällä oo mitään. Mitä mä täällä teen? Okei. Okay. Ainakin täällä on nyt valoa. Itse asiassa mun pitää päästä tohon ylös vielä. Ketään muuta, joka haluu tulla ammutuksi siellä? Pakko päästä näistä spawnereista eroon. Jesus Christ. Mä voin uskoa, että mä selvisin. Älä spawna siihen, niin... Takas tänne kuoleman torni. Oikein mukavaa. Mukavaa pelata Minecraftia taas vähän tässä näin. Saanko mä sieltä yhtään spawneria alas? En tainnut saada. No se oli fiksu veto. Blokkasin itteni. Mitä mä pääsin tonne ylös? Näin, kunnes me törmätään seinään. Okei, siellä on nyt sen verran liekkeä valoa, että ne spawnerit ei ole niin aktiivisia. No ehkä tässä on jonkinlaiset mahdollisuudet. Okei, missä on se mun kulma, mistä mä menen kivasti ylös? Onko se täällä? Joo, mun pitää päästä tästä vaan muutama blokki ylöspäin. No niin, tässä on mun paikka. Kauan tää kulta se on mennyt? Ai, se absorption kestää vielä minuutin. Okei, näin tässä on mitään tää. Noin. Nyt mä ammun teet kaikki. Se on yksi, joka meni järjestävästi piiloon. Missä on kästejä? Okei, se on noin kaukana. Se tuntuu siltä, että se on lähempänä, mutta ei se oikeasti ole. Au. Itse toi kulta-omenen absorption on itse asiassa tosi hyvä. Mä olisin ottanut tosta liäkistä niin paljon damagea tossakin. Ja me saatiin yksi alas. Me ollaan voiton puolella. Se oli hyvä osuma. Se kans. Lokeista ei tarvi välittää, niitä saa aina lisää jos haluu ja... Niin edespäin, eli spämmitään niitä aina kun mahdollista. Oli kyllä eeppinen lopetus tälle alueelle. Ei hitse. Onks tuntuu, että se oli siinä? Ai, vielä on yksi. Onks tässä meidän CD-levy tältä alueelta? Mä voin uskoa, että mä pääsin tänne läpi. Siis en koko mappia, vaan yhden pienen alueen. Jep, se, että me saatiin Jessensä. Onks tääkin Jessensä? On näköjään joo. Kerättiin jo 4 essenssiä ihan vaan sitä varten, että me päästiin tänne kuoleman torniin ja nyt saatiin täältä uusi essenssi taas. Mun pitäisi vaan päästä alas silleen, että mä teen mitään tyhmää liukastu. Haluan jättää tänne vähän tavaraa myös, mitä mä en tarvii. Noin, eikä siinä ole noin. Laitan kulta-omenoiden ja leipien paikat taas. Sinne ylös nouseminen oli kyllä niin kuovattava kuin olleen voi. Tossa on vielä yksi pavnerikin. Älä spawna ketään vielä. Yes. Pikku hiljaa alas.
Babylonia taakse jää. Täällä on kyllä niin paljon tavaraa, mitä sit voi tulla hakemaan vielä ja mikä voi auttaa mua jatkossa. Tää on kyllä mahtavaa. Oliks mä tästäkin jossain vaiheessa? Ilmeisesti jo. Mielenkiintoista nähdä tosiaan, mikä on sitten seuraava paikka. Kuinka iso se on ja mitä siellä pitää tehdä. Mä oon kyllä niin iloinen, että me päästiin nyt tää kuitenkin. Onks mun vaihtoarmorit mukana? Ei. Tääkin on tämmönen armorisetti, elikkä Babylon's Grace. Tarvittais jostain toi kypärä ja housut, niin sit ois mahtava. Okei, kuinka pitkällä mä oon? Mä varmaan voin hypätä täältä jo menemään. Täällä vielä yksi kästi huutelee. Oh no! Ha-haa! Tässä on evasion yksi, eli mä en ota välttämättä damage. Ai itse, olisinko mä kuollut tuohon tiputukseen? Pääsin tänne asti. Mä jotenkin kuvittelin, että tässä on vettä alla jo. Ai itse. Okei, hyvä. Oh my god! Ai mun sydän. Mistä piti ottaa ohjain mun käden tai tästä hiirestä ja niinku tähätä tänne näin? Tuleeks meille tässä vielä joku boss battle? These idiots following their lord like sheep. They're missing out. Anyway, enjoy running in the dust of long dead civilization searching for answers you won't find. I'd ask you not to cause any trouble. Alright. Siinäks se oli. Itse mä säikän niinku tuli se ihme räjähdysääni ja se. Mut sitten myös taatti mun hiirestä kontrollia silleen veti mut kattomaan sitä itsestään. Ja se sai mut niinku niin hyppäämään. Ja me halutaan kotiin, me halutaan nämä. Nuolet. Varmaan lisää armoria, lapitsi ja kulta. Ai, ei me saada edes kaikkia. Jätään vähän palikoita tänne näin. Okei, ehkä me voidaan jättää loput tosta noin. Pitkästä aikaa päästään kotipaikkaan. Ja emme siellä kauan voidaan relata, kun aika lähtee jo seuraavaan paikkaan. Mut joo, nähdään sitten, kun me ollaan homebasissa taas. Eipä siinä hirveän kauan mennyt, kun tässä on tää teleporttori meidän edellä, mutta päästiin nyt tänne näin. Ollaanko me lähellä? Lähellä tota... Ai niin, tästä voidaan mennä. Pup, ylöspäin. Ja Essence of Brown Eye. No niin, ruskea silmä. On tommonen punainen... Oot se siinä? Alright. Yksi nurkkaus on saatu vasta. Vielä on matkaa vaikka kuinka paljon. Me löytyy muuten sitä ekstraa tuolta noin. Täällähän on se bonus. Bonusmonumentti tuolla. Sitä ei vielä löytynyt Babyloniasta. Ei varmaan tarvita kvartsiblokkia mihinkään. Käytetään musiikit tonne noin soimaan. Mä haluan mennä vähän tutkimaan nyt. Esimerkiksi tätä korjaamistydemiä. Tää mun hakku on ollut tosi hyvä, tässä on Unbreaking ja Sapper ja kaikkea. Paljon maksaisi sen korjaaminen? Cobblestone ja muutama lapitslasuli vaan, ja vähän levoa. Voisin käytännössä korjata ton, mut ei sitä vielä tarvi. Repair, return. Okei. Okay. No se on puolisvälis kuitenkin. Mitäs maksaa tällaisen kulta-armorin korjaaminen? Kulta-ingotteja. Oh my god. No mulla kyllä on noita nuggetteja jo, millä tehdään jonkun verran niitä, mutta... 7 ei oo kovin paljon. Jää, mitä sitä treidit sulla oli? Meillä on antaa... näitä tavaroita. Varmaan... Mitäkään me tehdään chainilla? Saanko sillä rautatavaroita sitten korjattua? Enchanttipulloja. Blaze powder ja gunpowderi. On yksi.
Ja sitten spider-tavarat on yksi. Pitää pitää mielessä nämä treidit, sydämit. Mä varmaan halusin kultaa, mutta sitten sen tiedä. Mitäs kultatavara onkin kohta huonoa jo, ja me halutaankin vaikka näitä chaineja, niin miksi mä vastaan sitä chaineihin. Paras ehkä vaan säästää nää tähän asti. Eli täällä on meidän mobitavarat. Vähän on alkanut saamaan arkkuun jonkinlaista järjestystä. Täällä on meidän materiaalit. Täällä on näköjään armorea jotain. Tollasta noin. Mä en ole vielä kunnolla tätä järjestellyt tietenkään, mutta heitellään vaan nyt asiat sinne, niin... Ah, ne on mun jalassa, mitä ihmet? Missä vaiheessa mä sitten oon ottanut tuon armorin pois? Meni ihan sekaisin noiden kanssa. Okei, mutta nyt me tarvitaan tosiaan uudet armorit. Meillä on Mending, Thorns Unbreaking projektille. Okei, no siinä olisi meille jonkinlainen setti, mitä pitää vähän aikaa päällä. Seuraavasta paikasta varmaan tullaan löytää paljon parempaa tavaraa vielä. Mut joo, emme varmaan hirveästi mitään muutakaan tässä vaiheessa tarvii. Sieltä pitää varmaan sitä Babyloniasta hakea jossain vaiheessa, mutta voin tehdä sen kuvausten välissä. Totta joo, kai me mennään vaan kurkkaamaan seuraavaa aluetta sitten. Elikkäs. Teleportitaan risteykselle. Tää nyt vähän kuumottaa, kun me vaihdetaan aluetta ja ei taas yhtään tiedä mitä odottaa. Ja milloin me löydetään seuraava risteys? Mä oletan, että se on tuolla... Mä mennään nyt Arean 4. Niin se risteys on varmaan tuolla Arean 5. Mitä se ei olekaan? Mitä se on jossain Arean 4 tai jotain? Tää ei oo oikea suunta. Mä sitä syystä aina kuvittelen, että mä oon nyt toisinpäin, kun mä lähden tuolta noin teleportterista. Mut siis joo, tuolla oli toi äskeinen Area. Nyt mä mennään tänne puun taakse. Seuraavan paikkaan. Jos pitäis veikata, meillä on nyt tommonen aavikkoalue. Tulisikohan joku viidakko vielä? Jossain vaiheessa tulee varmaan jonkinlainen viidakko, mutta ei välttämättä vielä ihan. Voisiko se olla joku moderni kaupunki tai jotain? Jännä nähä. Taas, kunhan mä en heti kuole minkään ansaan. Kivan näköinen tämmönen puumesta. Oasis of the Exile. Oasis. Kuulostaako se vähän sellaiselta niinku joltain paratiisisaarelta kenties? Se kuulostaa hauskalta. Heti spawnereja. Noni. Tämmönen kunnon tervetuliaislahja mulle. Tervetuloa Oasikseen. Come on, spiderit. Mun lempivihut. Saatiin vähän soihtua ja pitäis saada ne alas. Hyvä. Okei, meidän pitää löytää täältä teleportteri. Ainakin tää värimaailma on kiva. Mä tykkään näistä puista ja näistä vihreistä. Kunhan ei tuu mitään tyhmää ansaa tää heti alkuun. Niin jos mä menen tästä läpi. Pippuup. Ei tullu mitään teidän tätä niskasentä. Onks tää joku mesamesta? Ne on vähän niinku mesan ja junglen sekoitus. Vois kuvitella. Sandstone sword. Sieltä tuli heti hyvä kypärä. Voi ottaa toi Mending huppu pois päästä ja laittaa Blast Protection 3 tonne noin. Tosiaan tää pitäis olla vaikeustasoltaan varmaan vähän samaa luokkaa kuin toi edellinen paikka, koska ne on samalla risteyksellä kuitenkin. Jotkut pelaajat ei välttämättä mene ihan järjestyksessä, vaan ne menee ekana vaikka tänne. Ennen tota Babylonia, joten... Meidän pitäisi olla varmaan ihan hyvässä jamassa täällä näin. Okei, mielenkiintoinen mesta kyllä. Paljon spidereita, please.
Ja nyt jos mä menen tälleen blokkien au. Kyllä silti saa puhua osumia. Japam. Hyvä. Itseasiassa täällä on hiiltä. Voisin nopeasti kerätä nää tästä alta pois. Mulla on Fortune-hakku, joten hyvä sillä hakata nää. Kaas noin. Nyt mulla on jo 34. No ei nyt niin kovinkaan paljon. Valtassa on jonkinlainen arkku tuolla päällä. Tosiaan mulla on aika hyvä tunne mun tavaroista. Mä en näitä sivuarkkuja välttämättä kaikkia edes tarvii. Mä nyt haluun kurkata kuitenkin tän ekan tämmösen talon tällä alueella. Et minkälaisia aarteita ne meille antaa. Musta tuntuu, että mä vähän lähden silleen... En nyt russaamaan varsinaisesti sitä CD-levyä kohti, mutta vähän niinku russaamaan kuitenkin. Oi. Mikä? Mitä mä oon melkein kuollu? Smash. Who smash what? Ennen mikä leap into the air when it lands, it smashes the ground. Oh no. Toi ei vaikuttanut mukavalta iskulta. Mä en nähnyt edes kukaan olisi hypännyt tai mitään. Toivottavasti tää on tämmönen laginen. Tässä ei oo hirveesti kattoa, eli ne silleen... Nopeasti vaan pamautti tosta ylös ja alas. Multishot piercing quick charge. Tässä on vaikka mitä, mutta mä tykkään mun normijousipyssystä vähän liikaa, joten... Jätetään se siihen. Alright. Vähän näitä sivupaikkoja kuitenkin pitää ainakin soihduttaa ja... Täällä noi spavnerit silleen rauhoittumaan. Toivottavasti tuhoutumaan. Mut joo, onkohan täälläkin taas joku keräppäs nämä 4 essensiä vai? Onks täällä vaan suoraan 1 essensi? Tää on hyvä soihtukierros. Saatiin paljon valoa tonne noin. Nyt ensi kerralla ne ei spawnaa niin ahkeraan ja mä voin tuhota niiden paikat. Jos mä itseasiassa tein saman loop-ti-loopin tästä näin ja... Ja tuo talon päällä oli itseasiassa yks... Älkää spawnatko! Okei, hyvä. Hyvä. Käytössä jos mä menen tältä alueet pois ja näiden despawnata. Sitten mä tuun jossain vaiheessa takas. Ja spawnerit on hoidettu nyt alta pois, niin pitäisi olla rauhallisempaa. Voisin niin nimittäin vähän ehkä tehdä. Mulla ei hirveesti ole tänään välttämättä enää aikaa kuvata, kun mä oon jo kuvannut 2 jaksoa, 2 edellistä jaksoa siellä Babyloniassa, joten... Mä varmaan tein niin, että tää tulee olemaan vähän tämmönen lyhyempi jakso, kun me päästiin se torni läpi. Ja nyt me vähän päästiin tutustumaan tähän uuteen alueeseen. Silleen tuhoin täältä tällaisia helppoja spawnereita niin paljon kuin mahdollista. Mutta sitten ensi kerralla me koitetaan taklata vähän paremmin tää mesta. Vaikuttaa, että tää on mennyt tosi hyvin tähän asti. Oliko toi rautakengät kenties? Wow. Mitä noi tekee? Tuntuu, että ne lataa jotain superiskua tai jotain. Okei, mut... Mikä on tämän paikan idea? Miten me päästään eteenpäin? Tästä näin. Okei, nyt näyttää vähän huonolta. Tää on itseasiassa kiva pelata tätä tälleen juosten vaan. Koittaa väistää mahdollisimman paljon vihuja. Siinä on vaan tietysti se riski, että sitten mä oikeesti jään trappiin tonne noin, niin... Se on menoa. Mikä oot sinä? Sweep has been discovered. Lies in a cone in front. Okei, se dashaa ja satuttaa pelaaja. Mielenkiintoinen isko. Siellä on yksi tämmönen peruskeletoni.
Olikohan tommonen tekis damagea, kun sille ei oo jousipyssyä eikä mitään miakkaa tai vastaavaa. Se on vaan pieni pieni luuranko. Voit ottaa vielä muutama spawneri täältä tänne pois. Näetkö täällä? Itse ei, kultaahan siinä on. Right. Jousipyssytyypit on äärystöimmät. Ne ampuu tolleen kaukaa, ne voi oikeesti jättää mut pahoihin ongelmiin. Sama noi spiderit, kun ne ei halua toimia niinku normimobien pitäis. Noin. Mitäs me saatais soidut tänne näin? Kerrankin skeletoni ampuu ohi tolle. Tää on kyllä iso iso mesta, kai me vaan mennään eteenpäin. Ei tässä hirveesti niinku vaihtoehtoja tunnu olevan. Tässä sellainen super avoin alue, vähän niinku se Babylonia tuntuu olevan. Tää on enemmän tämmönen suoraviivainen. Heippa hei! Sitten kaikilla on jousipyssyt täällä näin. Mitä? Onks täällä joku custom ääni? Huuksot. Oh no. Vihut, jotka vetää mua puoleen sellainen koukulla, älä viitti. Pelit on niin trolli kuolla ja voi. Ei ota koppi, täällä olisi nuoli. Box. What the? Infinity. Never seems to disappear no matter how many bites you take. Loputon porkkana? When on a consumable item grants infinity usage. Mä tarvii muuta ruokaa enää, mulla on loputon porkkana. Vien tän toisen kotiin. Ja varjelen sitä syvästi. Mä rakastan tota ideaa, että mulla on nyt loputon ruoka. Mitäs se sun loputon? Mä katson alku, että se on kultaporkkana, mutta se on vissiin ihan perusporkkana vaan. Lopputon kultaporkkana, jossa oli jo aika huke. Mutta on tääkin hauska. Nyt me unlockattiin tavallaan loputon porkkana, sit se peli voi silleen kivasti päättää, milloin me saadaan vaikka joku parempi ruoka, loputon leipä tai jotain. Täällä myös kävin. Myös tykkään näistä taloista, kun nämä aidat on tällaisia, että siinä on blokkeja, mistä pääsee oikeasti hyppää ylös. Ei oo tehty hirveen vaikeeks. No taas päästään täältä näin sivustoja, saadaan nää kaksi spawneri tuhottu. No, ois et tuo yks tämmönen murskaa vielä. Niin kautta menee hyvin, kunnes ne oikeesti pääsee osumaan muhun. Tustaan tänne hiekkaa soraa, mä varmaan tipun johonkin trappiin, jos se vois au. Okei. Extender siis taas vähän liian pitkälle ja nyt pitää mennä. Ahaa! Läppä oli. Mä en mene pois ikinä tuoteen kaikkien spawnerit. Ahaa, sain senkin alas. Jaa, nyt vois mennä oikeesti. Hello. Loputon porkkana. Tää on niin vaikea uskoa, että ne oikeesti saanut tommosen tehtyä tähän peliin. Mulla on sellainen tunne, että se jotenkin glitsaa jossain vaiheessa, mä syön sen ja sit se katoo kokonaan. En tiiä. Toivottavasti se nyt oikeesti on loputon sitten. Mut joo, tää on kyllä iso arvo varmaan, mitä mä oon tässä pelissä löytänyt. Loputon ruoka. Mut joo, käydään varmaan viemässä kotipaikkaan. Jos pidätte tästä, hei, käy nopeasti vielä tää yläkerta kattua, jos mä en tämmöstä ollut huomannut. Tupla-arkku. Au, se just blokkas, kun mä koitin laittaa soihdun. Okei, Unbreaking Axe. The
Fortune 1. No mulla on Fortune 2, joka ei tuhoudu koskaan, joten se on vähän parempi vielä. Kulta omena. Rakennusblokkeja ei koskaan voi olla liikaa. Leipää. Tosi mä nyt en hirveästi varmaan leipää tarvi. Mitä? Kuuken muutto on yksi kappale. Joo, kai nää vois viedä tonne noin arkkuun, miksei. Mä nyt ajattelin käydä siellä kotona ja jättää tämän videon tähän ja sitten ensi kerralla, kun mä kuvaan, niin jatketaan sitten taas tätä. Ainakin tää alku täällä uudella alueella oli tosi kiva. Jotenkin pääs silleen paljon juoksentelemaan tuolla noin villisti ja vapaasti ja heittelemään vaan soittuja ja tuhoilemaan spawnereita. Vaikutti jotenkin hauskalta. Mut joo, tosiaan jos pidit tästä videosta ja tekemistä tykkäys, ja mennään sitten ensi kerralla siellä sitten kuitenkin. Heippa hei ja näkemiin!